huomenta. Eli vähän nukutun yön jälkeen ollaan Istanbulissa. Oli yölento, mitä tos meni 3,5 tuntia tänne. Tässä on vähän homeinen fiilis, mutta hyvä fiilis. Ensimmäiset vaikutelmat Istanbulista, Turkista en ole ennen käynyt. Yllätys lunta maassa. Ei niin yllättävää, että heti kun tultiin maihin, niin orientaalinen musiikki alkoi soimaan. Sitten ihan hyvä tämmönen ilmapiiri täältä vaikuttaa olevan. No, tossa oli poliisisetä luki jalkapallolehteä. Sitten tossa vieressä pöydässä kaveri lukee jalkapallolehteä ja TV paukutti jalkapalloa. Taitaa olla suosittu laji. Tästä aikaa taitaa tulla aikamoinen reissu, jätkät. Ja tästä tuli kolme herraa hakemaan mua. Tässä on joukkuejohtoa ja sitten on huoltoa, hierojaa, ketä toi on. Mehmetcan biletini al beni arat. Vatfiyet mevkisi neymiş? Sağda solda oynuyormuş, sağ ve solda önde oynuyorum diyor. Jännää hommaa. Ensivaikutelmia. Oh. Noniin. Tää olisi tää Turkin mittapuun mukaan 5 tähden hotelli. Vai 4 tähden. Mutta mikä siinä, vanhana sissinähän tää on erinomainen. Ja tullaan päästy vähän kodeiksi tänne näin huoneeseen ja hyvältä tuntui toi ensivaikutelma, että oltiin vasta lentokentällä ja niin poispäin.